Perfect fitment. Mullahan ei ajokorttia siis mukana. Teikö käytä näytä vähän? Joo. No tuolta Kendrick Lamarilta louki. Me olemme gettomassa. Tiedätkö se kuva, missä se hymyilee? Tiedätkö se Mustard meme? Mustard. Sitten TikTokissa on se kuva, missä se hymyilee sellainen pahamaisesti. Siinä on 50% sen naamasta. Kun kato suoraan, mä editoin sen siis tänne päin suoraan. Sitten niinku hymyilet silleen, että sulla silmät on tälleen ja sitten hymyilet silleen hampailla. Ota mä näytän sen kuvan. Eikö sä editoida niin? Oikein, kamera on liian tumma. Noin. Se mies on liian tumma siinä. Kendrick Lamar Mustard Meme Smile. Noniin. Katsotaan sitä kerran vielä. Same guy. Noniin sitten. Hymyilet. Noniin. Time for car review. Vittu, täältä on vaikea päästä vanha mies. Oi saatana, hyökkäs päälle. So in this car we have 2 doors and 1 pyry. Miksi meillä on konepelti auki? No on. Mä avasin sen aamulla. Avasit aamulla, mulla on ajettu se auki. Täällä on vielä, noniin. No tää on kai... Ani pitää puhua englantia. Okay, so I guess it's a good time to check the... Oh! Se on vihreä sisältä se moottori. On. Mä katsoin se aamulla, mä en tajunnut. Tuu ulos sieltä. So yeah, we have... I mean... Not sure what the engine name is. The Miata has. Mikä? NA6 CE with master speed. Fucking parts. I'm not a mechanic. I'm not a mechanic. We have Workmeisters. Roadster. Nardi. Ruth, going to put the trash away. I'm gonna do the car review. I mean, I already did it, but I'm gonna show the... Did it? No, I already did the car review. Yeah, we chose a pretty asik spot by accident. Yeah, this car is for sale. On Import Selfie, I'll show the sales listing down in the description. We have some buttons that don't do anything. We have, like I said, Nardi steering wheel. Let me sit in the driver's seat. Let me drive the boat. We have a Nardi shift knob, Skyba, handbrake. We have personal mechanic, and then we have this button. Ooh, Pioneer AC BC racing sticker that you need to remove because you need carousel. Glove box. Hei, heitetään tarra. Tarra kiinni. Totta. Yes sir. Ooh. It's time for tuning. Yeah, Mikä me heitetään? we have alcohol. Kalia. We have sticker. Heitetäänkö mikä? Näkö carousel racing? Joo, semmoinen. Oi vittu, tulee tänne. Mihin me heitetään? Ikkunaan vai Katsotaan dashboardi. Time for tuning. Kinda crooked, but it still looks good. You can get this at Carousel.com. Woo! We have sales going on, so go check them out. Yeah, we're gonna continue the road trip to Jämijärvi. We'll be there in 4 hours, I think. We're gonna change drivers at one point. Ei tosiaan sitä ajokorttia vieläkään. No driving license. We have arrived at Jämijärvi, but we are already leaving. We are going to... Mihin me mennään, bro? Jämijärvi Pizzeria! Oh. Big pizza slice on my screen. Siellä se on. Jos tuossa on X-Meal, mä vittu mennään X-Meal. X-Meal? Vittu kun näkisin jotain. Vai onks on tossa X-Meal? Onks se kiinni vai? On kiinni, it's closed. Pizzeria is on the right, around
the corner. Koska? Tuolla edessä. Missä? Edessä, katso. Pizzeria. Vitun pizzeria, tää näyttää jotain jenkkiläiseltä kirkolta. Jämijärven kukka- ja hautaustoimisto. Ei se pizzeria ookaan tässä. Tässä on vittu. Tässä on pop-pankki. Missä pizzeria on? Se pitäis mun pizza. Ei vittu. Toisella puolella tietä. Onko oikein? Vittu, siinähän se on. Pizzeria. Järjestetään. Joo. No, perfect fitment for play maitokakao. As you can see, we got the pizza steaming. I don't know if you can see it. No niin, nyt. Mihin me nyt mennään? En minä tiedä. Lähdetään lentokentälle. We are going to go eat. See you in. Tää käyntiin tää auto. Sitten vasemmalla. Juu. To! No one is coming! Oho. Ottakaa siitä. Yeah! On muuten ammattilainen. We are going to show you the cars after we have eaten. Kato. First car shown. But yeah, we are going to drive back to Yami, start eating the pizza, drinking the maitokakao, milk, cocoa. Te ajattelin olla kaljaa eikä maitokakao. Totta! Yeah, change of plans! Ei voi vielä. Change of plans! Pizza and kalja, eli Kato, purki oli. No vittu näyttää sitä ikkunasta yhtään. Joo, ajokorttia vielä. No driving license. 6. Ja vesisanetti loppua vittu silloin. Ja näyttääkö silloin? Does it look like it? No. Jos et hei, tää pitää kuvata blogille. Going to be härkäs, eli bulls. Joo, bulls. Bulls in the streets. Kuva mua. Bulls in the streets. Sieltä tulee bulls. Where's the bulls? Where's the bulls? Siellä is bulls. On moro. Vittu näkyy tämmönen pieni ruskea kikkarava. Siinä on bulls-kyltti. Bulls! Tää kamerat vittu tarkenaa. Siellä noin mustat. The black fucking circles are bulls. Nää pitää matchaa. Shifta. Kyllä matchas. Wow. Oliks vähän tiukka? No, oli kinda tight turn, man. Military zone. Niin on joo meitsehän on. Nee, Mr. Solder. We are back at Jämijärvi. If the weather gets better, or once it gets better, I'm gonna show you all the cars. And yeah, to show you all the cars. Now we're toi ei oo se Jäminkö. Tää on se seikka. Vittu. Näitä nyt hyvää on. Raastappu pizza. Sulla pepperonia. Eikö? No, Eikö pepperoni pistä pepperoni? meillä on enemmän juustoa ja sipulia ja salamia. Burgers Camber. It was supposed to be pepperoni pizza, it's fucking... Mikä se oli? Sipuli cheese. Cheese, onion, salami And pepper. pepper. Yeah. I have everything same except aura cheese and Voi vittu, kebab. aura on hyvää muuten. Voidaanko vaihtaa me? Ei. Big fucking slice. Big slice. Little kökkö. Right. Mun on pakko tuhoaika. Destroy. No. Siinä vaikea, hard difficulty choice. Vittu. Vittu toi on paskaa tommosia. Alright. Kuuntele nyt. No niin. Se kuuluu tänne. No niin, syödään nyt. Tulee kyllä isot copyright tää video. Alright, let's drink this milk. Ei vittu, se on kyllä hyvää. Oikeesti. Oikeesti. Suomeen tuutta. If you come to Finland, buy this, and if you ever come to visit us, buy Pyryt for this
Pyrytis. Vittu, mitä? Mahdollisimman palaa. Impossible pizza tuli. Hop hop hop. Ei mitään. Alright, let's try Impossible Pizza Challenge. Whoa! Bro is eating the Impossible Pizza! First ever to eat Impossible Pizza. Guinness World Record. Pyry rajalla. First chill beat. Oh, vittu. Tarra heti. Lauta täynnä meidän tarroja. Joo! Mihin se meni? Joo! Alright, we are going to start walking around. Mitäs se on se lippis? Tässä oot se kohta. Close your eyes, bro. Ja katso eteenpäin. Okay, let's go. Mia is leaking. Alright, Mr. Pyry. Yeah. Favorite car of this area? Ei lasketa. That's a whole. I mean, like from here to somewhere there. I think that. Hiekka-alueella. Essex. Yeah. We have a BMW E36. Täällä alkaa sataa aika paljon, mennäänkö sisälle? The fuck? Vittu oli jätkä on kyllä kamera ihan vittus kuikeneen. Now we're gonna do a quick walk around, show you some cars quickly, maybe comment on them, I don't know. Yummy. But yeah, we spotted quite a few Carusium stickers and air fresheners and stuff like that. It's nice to see always. We have Harris Micra, or March actually. Mitä mieltä Pyry on Marchista? Aika söpöä. Mun mielestä aika hyvä. Then we have some team. It's not Legacy. Tuning House Legacy. I'll show the Instagram on the screen, but they have some nice BMWs. Then we have some fucking, mikä tää? Volkkari. Varmana on Volkkari. Ei joo. Let's check out the maista. Älä kuvaa. Niin, me demonetoisella, vaikka me ei saada rahaa. There was some porn magazines, man. On tää nyt clean. No tää on musta hienompi kuin kuri toisella. Tää on vattu likainen. Niin, no se on likainen, mutta on se kyllä hienompi kuin tää kori. Sori CVL8, mutta... Merkki. Oh. Alright. Muistakaa, ei saa heittää autoja. Niin. Respect all bulls. Vai miten se menee? Ei se menee, sun tois. Niin. I respect this build because... Carusium. On muuten oikeesti aika lei. Rehellisesti. What's this Supra MK4? Underground Unlimited. Shout out them. And there's the other cars we already checked out. Bunch of other cars there which I filmed on the VHS. A clean Koki S14. Low key was my auto. Also I need to show you probably the sickest build. If I remember correctly, it was in better shape last year. Maybe it wasn't as long. But once this car gets finished, most definitely gonna be the sickest build in Finland. In my opinion at least. You really don't see any kart races here since you can't really drive them around. There's speed bumps everywhere. The roads have a bunch of potholes, so if this isn't on bags, I have no idea how we even got there. Vittu ajaa. Paljon noita nää. Go buy something from our website so we can buy a car like that. Yes. Just näin. Actually, the first car that Carusium is ever going to buy is going to be a drift car, so we can make drift content. Yeah. So buy something from this website. Pidä kädet silleen ilmaan. Siinä, sit kun me saadaan se auto, niin Pyry opettelee driftaamaan. Niin! Sen If you wanna see Pyry learning how to drift, go buy something now. Kameralla mitä sieltä tuli. No niin. Wow! Tässä satusta toikaa. Hop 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 hop. Otahan sitä.
paha filmi. Täällä on vaikka mitä. One Asahi. Yeah, we have started to think if we should just drive home at like 3 AM tonight. Maybe it's going to be a cold night. The sun ain't shining. Rain is raining. And beer is beering. Woohoo! Mikä täällä olisi hyvä? Mä otan nyt uuden maun. Vodka and lime. Ei! No. I love pineapple. So yeah, I might have to drive today, so I will only drink maybe 3 beers or 4, something little, you know. Lämmittävä. Tuli niin kylmä, että pitää lämmitellä. Isompaa ei löydy. Säädittävä. Eikö edes ykkösellä kadonnut? Ei sitä saa. Se on konjakkia. Se on ministerin juomaa. On kyllä vittu puljukko ministerin pullo. We found the subwoofer settings. 200 Hz, bass off. Yeah, I forgot to show you guys these cars. Clean A86. Janne Mattila eikä ollut. And also on the other side, old logo. He needs our new one. Check the roof. And also this BMW E21. If I ever bought one of these E21s, I would like to build it with the same, you know, kind of body kit. A group 5 team one. Looks sick. Teddy bear. Niin kelaa muuten, että sitten Maxillakin on myös se Evo, se musta, niin sitä se sopii sen teemaan aika täydellisesti. Että Maxinkin voisi osallistua sinänsä siihen myös. Vedääkö sinua Peksulle, että sulla on hyvä auto? Se kuulee täältä. Sulla on hyvä auto. Kuvaa vielä. Noniin. Eli Peksulle terveisiä. Okei, mä kuvaan Pisulle. Näin mä voisin täällä nukkua. Viesti Peksulle oikeesti, että sulla on hyvä auto. Jep. Hieno auto. Kaikilla on next segment. Viestiosio. Kaikilla on no, kenellä on mitään sanottavaa? Eikä mukaan oo Tumelle mitään sanottavaa. Tulee suoraa palautetta. Olkaa valmiita. Nyt se alkaa. Elikkä nyt alkaa Pyryn viestisegmentti, osio. Eli nyt tulee niinku suoraa palautetta jokaiselle, joka sitä tarvitsee. Aloitetaan. Aika hieno.
Ei oo mitään pahaa sanottavaa. Yksi paha sanottava on. Näen vain yhden tarran. Teknisten ongelmien jälkeen. Kamera sammu. Kamera. Mut niin. Eli meidän tarra puuttuu, mutta muuten aika hieno. Että tuu meillä viestiä, me on ihan mikä vaan. Lähellä sydäntä sinä. Jatketaan. Pyöriks nyt? Yeah, juu, noni, thanks. Sitten ehkä yksi parhaimpia autoja kuin Suomessa. Kyllä tiedätte. Tää. Siihen on ihan 2 syytä. Voin näyttää ne 2 syytä. Pidän tälleen. Joo, kamerassa muuta taas jatketaan. 2 syytä. Ensimmäinen syy. Siinä. Toinen syy. Ihan toinen. Siis niinku oikeesti respektejä tälle puilille. Pitää... Et nää vastaavaa Suomessa. Noniin, nyt on transitionin aika. Enää ei ole mitään kalapäitä. Seuraava auto. Mitäs tää? Joo. Ite... No... En niin paljon ehkä fiilaa koristusta, mutta se on tää on kyllä aika hieno. Ja meidän tarra löytyy. Ihan hyvä. Uhri. Ja toinen uhri löytyy. Niin, uhri on kyllä löytynyt. Eli suden auto, niin Foxi. Meillä on muuten vittu valot päällä tässä mietissä, kerran tänne pois. Pitää käydä hakea tommonen avaaja. Ai vittu! Anna tänne. Ai saatana! Tänne. Vittu, miten se kuuluu tehdä? Toho. No niin, katsokaa ja oppikaa. Sytty silmään. Eli juontamisolut tarvitaan totta kai kuivaa sen verran suuta. Alright, let's go. Laatu vaihtuu. N, Y, T. Boom! Yhtäkkiä paljon komeampi mies tuli näytölle. Jatketaanko me... Foxi piti. Okei, mennään Foxi. Okei, eli Pyryn... Joku unohti nimi on segmentti jatkuu nytten Foxin parissa. Tämähän on ihan ihana auto. Mennäänkö puhumaan Foxi? Mennään. Tärkeä maininta auto-omistajalta. No niin, ennen, before we got interrupted, the most important part of the car. The man! Not the man. The man! Next car. The only, most likely only Kaido racer in Finland. Pyry's thoughts. No, aika vitu hullu. Tää ensi ja meillähän on valmis kuulemma, että... Katsotaan sitä sitten. Että sitten on, jos mielipide voi muuttua, jos se on valmis. Se on karu, se on tarraa, ei. Varsinkaan jos se on tarraa. But honestly, this is one of the craziest cars. He made it all the way from Oulusta. Turku. All the way from Turku. I'll show in a fucking Google Maps image of the, like, how long it took with all this slip. Like, yeah, you can see. One thin in the middle of the ground. Crazy hamburger. Sitten on vuorossa Terrorizin miehet. No, tykkään, ei mulla mitään muuta kehoa. Ei oo paljon kyllä meidän tarraa, mutta ei ole mitään vihamiehiä kummiskaan, vaikka tehdään molemmat tarroja, mutta kyllähän näin kun natsaa. Tykkään putkityylistä, kaikilla sun. Kova tyyli. Tykkäätkö sinä? Kyllä. Seuraava auto. Okei, vielä Batmobile, eli toi. Onks tää se... En mä tiedä, mutta ihan vitun hieno. Siis tämmönen olisi kyllä... On hieno. Yleensä jenkit on vähän paska, mutta toi on kyllä hieno. Oho. Eli seuraavassa meillä on... No ehkä suomenneksi jää noin. Bemari ainakin mitä on. Oliks tää nyt Antin? Ei jos ykkönen. Taisi olla. Täytyy kyllä antaa kaikki kreditit, että tämmönen on Suomessa. No, aika VGV niin sanotusti. Nappaa.
Ei voi muuta sanoa. Näitä IG. Quickly, I'll show in the Instagram. Elite Graphic. Great white BMW E21. It's good. Okay. Next up, the whole CDLC convoy, starting off with the truck. No niin. No hullu. En mä tiedä. Unelmahan tämmönen ois tämmönen kosetuppi. Tykkää niinku tyylistä. Musta väri kaikki. Tää on ihan... Ei oo löydy vastaa. En tiedä Euroopasta kunnolla vastaavaa. Kokonaista konvoa. Ihan vitu. Ja näillähän on lisää autoja. They also have a Porsche 911 and I believe some other cars. And then they have this Volkswagen Golf with a, I believe a K-swap. Ja siis varmaan Suomen ainoa lowriderikin. Kai niitä on lisääkin, mutta... On niitä pari, mutta en oo nähnyt oikein muuta. Tätä ei käydä jenkkimiitet. Tommoseen ei oo vielä varaa, mutta jonakin päivänä. Pari tarraa myydään, niin se on siinä. Porvoo edustus tietenkin. Home City. Aika rakas. Tätä mä spottaan joskus. No ei tää oo ehkä 2 vuotta ollut valmiina, mutta... No mut Amiksessa. Ihan perus. Back when we were in vocational school, there's a car dealership called Saka in Porvoo, and it's all around Finland. And this car used to be parked there from time to time, and we used to go crazy when we saw it. And seeing how far it has came, it's crazy with this. I believe 2 or 3 piece Century wheels are perfect choice for this car. Now, Pyry, mietteitä. Ihan vitun hieno. Suomihan on näillä selissä tänne. Helposti. Helposti. No joo, peksusta ei tehty vielä. Täytyy arvostaa tyyliä. Kunnon hotboy tyyli. Tykkään vitusta. Näyttää vähän. Mut ei löydy meidän tarraa vissiin, mikä on vähän... No, pikku miinus. Ai. No meitä tietenkin kuvaatti täällä. Täällähän eikö tää ollut ennen? But I believe this is the only 240 SX in Finland. I might be wrong, but I've never seen 240. Oh. Ota Ossi nopeasti. Noin. Joo. Suurin rakkaus täällä. Tämä. Eli Siltala. Tää... Ropataan IG tohon. Joo, IG tähän. Näin näytä mihin IG tulee. No ei me kuulla mitään, mutta... Yeah. No idea if you can hear anything, but one of the OGs who's had our banner since almost day one, never took it off, and it's this crazy clean Mark II. And I remember when I saw our banner on this car for the first time, it was crazy, because I've always loved Mark IIs, and when I started Carousel, I started filming these videos. I didn't know that I could actually get like my products on cars like this as soon as I did. So shout out JJ Iltala. I already showed his Instagram. I don't know if you can hear anything, but yeah. Safe to say, maybe the cleanest Mark II in Finland, in my opinion at least. Ja Pyry myös. Ensin me käydään kusella, saadaan rakko tyhjennettyä. Sen jälkeen me heitetään loppumietteet Jämin alkuillasta ja alkavasta yöstä. Ja nyt pissalla. Vittu! Oh, don't sit on it, man! Just digging from my booty hole. Pistä yövalo päälle, aletaan nukkuu vaan. Aletaan nukkuu suoraan. Eikö täällä oo kattovalo? No ei oo, kun tää on... Tää on rättikatto, senkin daiju. Good morning, Yami. It's fucking 6:30 a.m. Roof was leaking the whole night. It was cold. It was horrible. Oh my days. Tiger rikki. Mikähän tää? 16.30 maksanut. Ei vittu. Also, näytäpä Pyry avaimet. Last night while I was turning the key in the trunk, mitä vittua niin? Key snapped in half. I got the other half out, but yeah. That's a little bit morning sting. Yeah. Look at the roof. No ei se tosta kamerasta enää sitten yhtään vittu mitään. Ei, mutta ei se nyt oikeesti vuoda. No vittu. Mulla on kyllä päämärkä.
Niin. Mikäkään on syypä. Onko vaan sulla kosteita ajatuksia siellä? We found some crazy bass settings at 7:30 AM. Yeah! What's her name? Miss White Cocaine. What's her name?